Joo. Tässä kun ottaa nyt Deeperistä, niin minä näytän. Tässä historiatii, josta on ottanut nyt essi, että minä haluan nyt samalle paikalle, missä minä viimeisin niitä ahvenia saan. Eli minä näen tuossa nyt niin tuossa kartalla tuollaisena oranssina ukkona. Nyt minä sitten kävelen tuonne. Tuossa näkyy ne reijät. 2,7 metriä näkyy siellä syvyys. 2 metriä, 2,8. Minä tästä löydän suoraan, kun minä kävelen vaan sinne päin, niin tuo ukko näyttää sitten, kun ollaan kohdalla. Eli se oranssi ukko liikkuu sillä kartalla sitä mukkoa, kun minä kävelen. Tänään pystyy sitten ehtimään niitä. Ja tosiaan sieltä niin historiatiijosta löytää ne.